Grimaldi toivottaa sinut tervetulleeksi Hakametsän halliin. Tässä hallissa on 12 poistumistietä, 7300 lätkäfania ja 2 joukkuetta. Peliaikaa on jäljellä noin 1 tunti 50 minuuttia. Pyydämme teitä seuraamaan tarkasti, kun esitämme ohjeet turvallisesta kannustamisesta. Maalin syntyessä sijoita juomasi, naposteltavasi ja kaikki elektroniset laitteesi istuimesi alle ja tuuleta täysillä. Juoman loppuessa pelin aikana siirry lähimmälle poistumistielle ja seuraa opasteita lähimmälle virvokkeiden myyntitiskille. Nyt pyydämme teitä kiinnittämään turvavyönne, varmistamaan, että käsinojanne ovat alhaalla ja nauttimaan tunnelmasta. Hienoja hetkiä loppupelin parissa. Toivottavasti tapaamme pian uusilla lennoillamme Tampereelta Riikaan ja yli 60 eurooppalaiseen kaupunkiin. Taistele Tappara! Taistele Ilves!